Tällä videolla puhalletaan taas alfa-autoelämää. Tuosta kohta. Esittelen järkevän käyttöauton ja tehdään yleinen tilannekatsaus. Ehkä mä ajan sillä talvella, ehkä. Alfahan on nyt siinä pisteessä edellisen videon jälkeen, niin huomasin siinä editointivaiheessa, että sitten oli se jakoketju pettänyt jo sitä kuvauskeikalle mennessä ja siinä lähdössähän mä sen huomasinkin. Helythän mulla oli, niin mä katsoa jakoketjun vaihtuvasti. Tässäpä sitä ollaan. Jakoketju homma tuossa. Vähän siivosin tallia ja koitin löytää inspistä tähän. Edellisen videon jälkeen on tosiaan ollut tämän tallin ja nyt se täytyy alkaa katsoa, että mikä ääntää. Jotka ei aikaisemmin ole esitettyjä videoita katsonut, niin tästä autosta on tosiaan monta videota. Ongelmia on piisannut. Nyt vähän niin viimeisenä niin tämä jakopää. Täällä nyt on 2 askia näitä osia. Tilasin tähän jakopäässäkin miettimättä ja käydään kaikenlaista hammasratasta ja muuta mukana. Joten mä en ihan tiedä mitä kaikkea näistä oikeasti vaihdetaan. Tuolla on joskus käyty tuolla jakopäässä ennestään. Ja mä luulen, että se kiristää vaan sitä sökö, joka on, missä meillä on se. Missä meillä on se? Täällä. Tämä on se ylempi, niitä on 2. Ja tämä pitäisi toimia, minun käsityksen mukaan tämä toimii öljyn paineella, mutta tämä voi laittaa on pelkkä jousi. Jos koskea sitten se laukia ennen kuin se on tuolla asennettuna, niin tuo voisi olla hajalla. Tai sitten vaihtoehtoisesti tarvitaan toinen. Niin hajalla on tämä. Tämä ainakin toimii öljyn paineella. Se tulee tuonne, että tuolla öljy painaa tämän. Tämä on nyt niin sisäasennus. Se painaa tuota ulos, jolloin se pitää. Tai näitä liukuja vasten näin. Se pitää sen ketjun sopivalla tiukkuudella. Ihan aikana tästä lähtee nämä kaikki pois. Letkut ja putket ja kaasuleppa kotelo jää tuohon, mutta nämä putket. Sitten tuossa on tuo kannatinkumi, joka pitää tätä konetta yllällä, niin se lähtee pois. Eli tuetaan koneen alapuolelta. Sitten meidän pitäisi olla tässä tilaa työskennellä. Mä otan tästä venttiilikoppaa pois ja sen semmoista. Ja loput sitten tapahtuu täällä alapuolella. Mikä täällä? Kampiakselin päästä tuo auki. Pulttikoneella tuosta tämä lähtee pois. Sitten tuossa on se jakokoppa, joka menee tuonne taakse. Se pitäisi mahtua tuosta valumaan alas. Sitten me nähdään mitä sitä löytyy. Enempää en tiedäkään, mutta nuilla hommilla lähden niin nyt liikkeelle. Noin, pysyisiköhän se siinä? Putsata, ja sitten mä tätä tulee noin. Mitä mä olisin tekemässä tätä? Oho, saakeli. Nyt niinkö on se oli tiukassa. Tuon näköinen. Nyt tässä ihan tilaa toimia. Eli tämä on nyt se kiinnitys. Mikä me halutaan tästä. Tämä kone jo käytännössä tippuu alaspäin. Mulla on tuolla tunkki, niin se nyt sitten vastaanottaa tämän. Noin. Tämä pitäisi ainakin. Katsotaanpa, että se tunkki on siellä. Tunkki on kyllä siellä. Ei kauas potua. No joo, näköjään nämä täytyy nostella täältä. Saman pituisia kaikki. Semmonen kannatinkumi. Tuossa ja tuossa. Vieläkin ehkä joutuu vähän nostaa. Kohtapa se leviää.
Kuuletteko kuinka innoissaan mä oon? No, loppuu tuossa tilaa vaikka. Aha, tuolla on vielä kolmas tuolla. On tämä auton kanssa aina sama juttu. Ei mahu satana mikään hylsy tuohon. Hylsy mahtuu, mutta ei millään vääntää. No. Kone liikkuu tässä vaikka miten ja on tunkannut vaikka miten, mutta ei. Ja vaikka mä nostan sitä, niin se ei auta, kun se on tuohon ottaa. Tästä menee ihan niin kuin mitätön juttu. Tässä on mennyt jo puoli tuntia. Sitten on tällä, että se menisi 14, niin tuohon menisi noin. Ehkä joutuu sillä sitten koittaa, en tiedä, kunhan ei menisi. Päädyin tekemään siihen oman työkalun, eli leikkasin 14 millisen poikki. Kokeillaanpa näin. Tuo on vähän, jos suosikki juttu, sehän lähti. Tämä olisi pitänyt heti tehdä. No, me ei ole niin tiukalla kuitenkaan. Niin vaikka tuohon joku mikä E14, 13 se on, niin 14 sillä tavallisella lähtee kans. Täällä on vaan tämmönen sahakuvioitu. Tai saha, no se on vaikka sahakuvioitu. Sitten me avataan se täältä puolella. Tiedän, että ei ole ikinä tehty mitään jakopäähommia tähän, niin siitä, että no. Tietenkin tää tulee jäytysnestettä. Tietenkin sitä tulee jäytysnestettä. Niin, siitä tiedät. Täällä nämä pultit ja muut on. Hyvänen aika, millä tämä on? Kiittää tämä. Mä vaan väännän sitä, noin. Vääntään tänne. Noin. Tuo menee tuosta tuonne, noin. Tadaa! Tämä vie johonkin steriiliin paikkaan. Tuo ehkä on tuo tiiviste vaihdettu joskus, mutta joskus ei. Oho! Sen ei pitäisi näyttää täältä. Tämä ketju on täällä ihan löysällä. Joo, tämä ketju on kyllä ihan kaput. Ei myös vähän ääntelee. Sitten nuo hampaat tuossa hammasrattaassa teette sitä näin, mutta näyttää, että näkin olisi vähän kulunut sillä viistoa, niin kuin moposa tai polkupyörissä. Nähtiin, että näkin se ehkä vaihtoi kunnossa sitten. Mutta se mitä me nyt tehdään, niin mä käännän tämä kone Top Dead Center asento, eli ykköspytyn mäntä yläasennossa, eikä pelkästään yläasennossa, vaan 0 asteessa, kun se nyt sitten on. Niin tai näin, jotenkin kääntelee sen. Ja mä luulen, että täällä joku ajoitusmerkit sitten on johonkin päin. Mä voin vähän niihin tukeutua. Sitten yrittää ohjata alkaa lukea. Vissiin, selvitelläänpä tämä. Aikansa kääntelin, niin tuohon tuli tommonen metallivärinen lenkki ja tuonne kupaari. Tämä on se asento, niin kuin, että tämä mäntää ylhäällä ja nämä näin ja nuin ja sitten täällä nyt vanhat lenkit, kun aikansa veivaa, niin lenkit saattaa löytyä, että ne tulee kohille. Niin sitten vetäisin tuohon ihan vaan itse viivat tuohon vielä, että miten se on ollut. Ja se uusi ketjuhan tulee, että siinäkin on nämä muutama lenkki on värjätty. Niin ei pidä laskea antaa lenkkejä, vaan täytyy saada lovien väleisiin. Sillä eli nyt meillä on se TDC siinä ja nui.
Sitten mä otan tuon jakokoppa pois tuolta alhaalta ja katsotaan mitä siitä tulee. Ei se vasta. Ei ollut vasta. Tuon näköinen. Se mikä oli silloin, että tulihan se. Tuli. Mä tiistasin. Needs only replacement if it's damaged. Mikä? Tämä? Niin. Joo, no se tarvii nyt sitten vaihtaa. No tuossahan mulla on uusi, toivottavasti on samalla. Näyttää ainakin äkkiä katsottuna samalta. Niin, näyttäisi hyvin samalta. No niin. Siellä on ketjua. No niin, sitten tämä sanoo seuraavaksi, että remove the Opeta täytetään. Sanoo se niin. crankshaft front oil cycle destruction by cutting through points 1B shown in the figure. Tuosta kohtaa. Annut tuon lohkoon, miten se on jälki tästä ketjusta. Nyt on melkein ihmeen, että tämä ylipäänsä tämä ketju pysynyt tällä. Joo. Ei, mä teekään tästä nyt alkaa vaan napsia auki jotakin juttuja. Nyt ehkä pitää alkaa miettiä sitä ohjeita. Tässä ne on ne ohjeet. Okei, siinä on ne ohjeet. Kyllä mä voin haistaa näin pahalle, että mä koneet tätä sisäpuolella. Vaimo kävi tuossa ja pakotti lukea ohjeita, niin nämähän täytyy tosiaan ottaa pois, ei se ketju muuten mahu sieltä. Ja nyt sitten kun ne on nämä, niin on melkein sama vaihtaa nämä hammaslattaakin näihin. En tiedä vielä miten. Enkä muista näin kumpi tuo oli, kun kävi äsken kahvilla. Ja nythän tuossa on tuo yksi ketju tuossa. Tavallaan tämä yläpää, tuostakin piti ottaa tuo pois. Ja oikeastaan kaikki mitä tässä on, niin auki vaan. Sillä on väliä miten ne aukaisee. Ja näissä on semmonen hahlo tappi täällä, että näitä ei saa sitten kuin oikeinpäin takaisin, mikä on hyvä asia. Joo, ja ne pultit näiden päistä, niin tänne ei mahu mikään niin työkalu kunnollinen, niin ihan jakoavaimella vaimo piti tuosta nokasta kiinni ja mä sitten väänsin tästä jatkolla, niin ne lähti auki. Tuolla on tuo jakopäähelyt alkaa olla. Mä en vaihtanut tämän tasapainoakseliin näitä. En vaihtanut tasapainoakseliin näitä rattaita, koska se tuntui ihan hyvältä siellä. Semmoisen mukaan tehdään tietysti, mä luulin, että se on ykköspytty, se Top Dead Center. Se on itse asiassa nelospytty. Eli nyt kun mä otin täältä nämä helyt pois, niin nämä tasapainoakselit osoitti mihin sattuu. Mutta siinä ketjussa sitten, joka on tämä ohuempi ketju niille, niin ne on koodattu ne lenkit ja noissa on nuolet noissa rattassa. Niin. Ja sitten mä olin muutenkin, kun mä otin mitään pois, niin vetänyt viivat, että mikä on ollut alaspäin. Niin se niin ei tullut ongelmaksi. Mutta nyt tavallaan se puoli on tuolla nui. Ja just tässä nyt laita, tiedä pitääkö laittaa, mutta tähän kiristihän pikkusen laita öljyä tänne valmiiksi. Ja tämä nyt on sitten tavallaan tuon pikkuketjun kiristejä. Mennään tuolle paikalle. Joo. Tähän tulee ilmaa. Ehkä alkaa vähän nopeammin toimia, kun tänne öljyä laittaa. Heti. Että sä muuta kuin kokki. Oli saastaneet, että on. Kuvaatko näitä? Nyt kuva. Se on hyvä. Se on ohjaustehostin, kato siinä oli nuo letkut ja muut, niin se säilyy. Niin just. Kone kuulosti ihan mitä pitää. Piti olla jo kasassa tämä. Täällä on ihan viimeisiä juttuja. Täällä on kaikki nuo paikallaan kiinnikkeet. Mä huomasin, kun mä katsoin tänne. Täällä on tämmönen vanha osa. Onko musta laittanut niin uutta tilalle? No, se uusi on täällä. Tämä on jakopääosa.
No. Hoho. Tämä onneksi. Mä käytin jo käynnissäkin tätä, ettei nyt kovin tärkeää osaa. Mutta se on tässä onneksi tässä venttiilikopon alla, niin tää vaan ottaa taas nuo puolet. Ja mennään koppa pois. Tuo osaa sitten siihen. Jos joku osaa, niin onneksi tuo osa tuli jäänyt laittamatta. Tämä puuttuu. Ja se täytyy tehdä paljon muuta kuin suojata, ettei se ketju osu tuohon. No, luultavasti se kannattaa sinne laittaa. Tää. Näin. Manahan saa jo paljon kulumisen jälkeen, että liekö tekee mitään. Tuo vanha ja uuden nämä luvireet ei tässä. Vanha menee takaisin. Kuten todettu, onneksi tämä ei ole kovin tärkeä osa. Semmoinen homma se jakoketju. Se oli tosi paha, eli se oli hakannut jo se ketju niin löysällä. Se oli jättänyt jäljet sinne lohkoon ja ihme, ettei ollut niin kuin mennyt sököksi koko jakopää siitä. Tämä aivan viime hetkellä tuli tehtyä tuo. Nythän se toimii. Siitäkin huolimatta, että kasasi ja käynnisti sen ihmetteli kaikki osat paikallaan. Niin. Se toimii ja mulla vähän ajanut. Ehkä 20 kilsaa kuulostaa hyvältä. Ja siihenpä se auto on sitten jäänyt, että käydään katsoa nuo tuosta. Tää pihalla kuvaa vielä. Niin. Tämä homma valitettavasti ei ehtinyt nyt työ alle, että ehkä tässä talvella sitten laitetaan tää uuteen uskoon. Mini on seisonnassa, se saa nyt talven tässä olla. Ei ole sille niinku käyttöä, kun nyt on näitä muitakin, mutta mitään vikkahan sinne ei oo. Leima taitaa mennä kylmäksi nyt jouluna, niin olisi ehkä voinut sen katastaa, siihen kuitenkin on nuo talvirenkaat. Se taitaa olla lukossa. Sittenhän meillä on tämä kaunokaan, jolla ei nyt ole kyllä tullut ajettua yhtään. Niinkö se on se nuppi ylhäällä. Tähänkin olisi talvirenkaat, mutta ehkä täytyy nyt ottaa vähän taukoa tässä ja palata tähän sitten keväämällä. Tämä on ainakin lukossa. Se nyt on aika hyvä, että se ketju ei sinä laula. Ja nyt voisi sitä kosmetiikka-osastoa lähteä tässä kehittämään, mutta on mitä on. Ehkä mä ajan sillä talvella, ehkä en tiedä. Tuo pitäisi tuosta vielä ottaa kiinni, kun pystyy. Se voi, että nyt kun se menee vesi ja se jäätyy, se tuosta auki ja edelleen. Kovin pitkäikäinen se ei ollut kyllä tämäkään pakkaus. Joo. Se on ihan oikein. Voit, että se auton kuva siitä sinne. Meneekö se eteenpäin? Mitä se tekee? Se vissiin testaa sitä. Joo. Sitten Alfasta tuli siihen tulokseen, että nyt joku käyttöauto. Joku semmoinen, että fiksu käyttöauto, että siinä ei niin kuin ensimmäisenä pidä ottaa konetta ulos tai jotakin muuta. Vähän ajettu. Niin semmoinen fiksu valinta. Niin mun mielestä nyt sitten kun akkubisneksikin on kehittynyt ja mulla on täällä yksi työntekijä. Joo, se on 30, se ei ole edes puolta, se on aika huono se akku, nyt ehkä ladata sitä. Akkubisneksi on kehittynyt, niin mä ajattelin, että jos mä nyt sijoitan sitten semmoisen auton, että toimisi. Ja ostin sitten Volkswagen Pythonin. Siinä on 4,5 hevosvoimaa ja V12 ja hyvin pietty ja mun mielestä se optii tämmöisen päivittäistä. Siitä on tulossa sitten pidempikin video aikanaan, mutta tässä nyt 2-3 viikon aikana niin ei ole niin isompia ongelmia ollut sen kanssa. Ollut ihan mukavaa. Huutokaupasta ostin näkemättä tietenkin. Liveäkin on tuolla mielessäni miettiä, että miten sen toteuttaisi, eikä joku talk show siitä saa. Mutta tänään tämmöistä ja mukavaa sunnuntaia katsojille ja palataan asiaan. Joo. Joo. Valitaan sinne auto siitä, eli sinne alaspäin painot. No ja sitten se OK. Ja sitten oli OK taas. Se on OK. Se on, ootapa se, joo sekin on ihan OK. Tähän testiin. Nyt se laskee sen ja katsotaan miten se näkyy sitten. Sehän vaikuttaa hyvältä. Käynnistysteho on 590. Tää väittää, että se on kovin ladattu, sekin pitää paikkansa. Eihän sitten tätä ei vaan
tarvitse ladata. Me voitaisiin se ladata, mutta me tiedät, että se on kunnossa. Tuo ei ollut kunnossa. Tuo ehkä pitää mitata uudelleen, kun se on semmoinen pikkuakku. Sä saat mitata sen. Joo. Mä katson.